ota huikan kokista. Ei räppätä muijista, vaan rasvasista ruista. Tää on mun intohimo, mä oon siitä ylpeä. Paskat terveellisyydestä, nyt syödään possun kylkeen. Ei kasviksi taaskaan, mun sydän pumppaa rasvaa. Vitut ystävistä, kuhan maha jaksaa kasvaa. En oo läski, mä oon vaan hedelmällinen. Mä oon niin onnellinen. Ei mulla isot luut, mä oon lihava ja rassatoksu on vaan aivan tavallisen ihana. Yks hamppari kiitos, ei salatia. Vitu läski. Jos viitit niin pistä triplasti kebabia, termasia, perunoita, bekonia, makaroita ja laskulia, mutta ei mitään porkkanoita. Suelaskit ei syö mitään rehuja, jos painat yli 200 kiloa, niin saat multa kehuja.